Yrittäjän kannattaa valita yritysmuotoa huolella, koska sillä on vaikutusta vastuuseen, riskeihin ja hallintoon. Osakeyhtiö on oma oikeushenkilönsä. Käytännössä tämä tarkoittaa, että yrityksesi varat ja velat eivät sekoitu sun henkilökohtaisiin varoihin. Voit perustaa osakeyhtiön ilman minimipääomaa, eli osakepääomaa ei vaadita. Tämä ei kuitenkaan tarkoita, että voisit pyörittää yritystä ilman rahaa, mutta sun ei ole pakko sitoa henkilökohtaista varaa osaksi yrityksen varallisuutta. Jos kuitenkin haet yritykselle lainaa, pankki saattaa vaatia henkilökohtaista vakuutta. Toiminimi on yksilöllinen tapa toimia yrittäjänä. Sen perustaminen on yksinkertaista, mutta vastuu on täysin sun. Velat ja sitoumukset voivat ulottua henkilökohtaisiin varoihin asti. Toiminimellä toimiminen voi soveltua pienimuotoiseen palvelutoimintaan, jossa ei ole suuria investointeja tai riskejä. Kirjanpidon ja hallinnon kannalta se on kevyempi, mutta samalla myös joustamattomampi esimerkiksi verosuunnittelun näkökulmasta. Suomessa on myös muita yhtiömuotoja, joilla on omat käyttötarkoituksensa. Kommandiittiyhtiö mahdollistaa sekä vastuunkantavia että äänettömiä yhtiömiehiä. Osuuskunta on yhteisomisteinen yhtiömuoto, jossa päätösvalta jakautuu jäsenille, ei pääoman mukaan. Kiinteistöosakeyhtiö hallinnoi kiinteistöjä, kuten liiketiloja tai toimitiloja. Asunto-osakeyhtiö hallinnoi asuinhuoneistoja. Julkinen osakeyhtiö on laajemmin toimiva osakeyhtiö, jonka osakkeet voivat, mutta eivät välttämättä ole julkisen kaupankäyntin kohteena. Avoin yhtiö tarkoittaa yhtiötä, jossa kaikki yhtiömiehet vastaavat yhtiön veloista henkilökohtaisesti. Osakeyhtiö tarjoaa mahdollisuuden erottaa yrityksen ja yrittäjän taloudet, mikä on tärkeää silloin, kun liiketoiminta kasvaa tai siihen liittyy taloudellista riskiä. Toiminimi taas on nopea ja helppo tapa aloittaa, kun toiminta on yksinkertaista ja riskit pieniä. Yritysmuodon valintaan vaikuttaa myös esimerkiksi verotus, investointitarpeet ja se, millaista kuvaa haluat yrityksestä ulospäin. Jos haluat, että teen tarkemman videon esimerkiksi eri yhtiömuotojen vastuista, YEL-vakuutuksesta tai vaikkapa kevytyrittäjyyden rajoitteista, niin jätä kommentti alle.